Tapiola. Monika Suttu yritys ja Lepistö painaa jälleen perässä Radulovin kimppuunsa. Ja Lepistö nyt on Tomaran paikalla, joka hienosti vietys ja tämä tilaa sen mittaan. Ja tuolta kilisevät siellä, mutta ei mene. Oli muuten aika maagisen näköistä katsoa Radulovia ja Kolatsukia. Molemmat olivat aivan selkä suorana keskialueella. Ja sitten tulee Teresenko. Ei muinen puti häneltä, samoin kiekko ajatui jo Koskeranalle. Koskeranalle kiekko siis täällä.